olen vuosia yrittänyt seurata Ratva-kontran jälkiä tuloksetta. Enkä vieläkään saisi elätellä liian suuria toiveita. Mutta vihdoinkin saata edetä tutkimuksessa. 3 nuoren katoaminen vaikuttaa melko arkipäiväiseltä. Toki ikävää yhtä kaikki. Mutta viimeaikaiset tapahtumat viittaavat siihen, että Ratva-kontra olisi asialla. Mihin laskelmoiva, kylmä harkitseva rikollisliiga voisi tarvita heitä? Ehkä kidnappaus olikin vain hämäystä. Taikka he aikovat käyttää nuoria syöttinä. Ei kuulosta järkevältä. Ei tähän asti täysin näkymätön rikollisliiga toimisi noin harkitsemattomasti. Todisteita jättäen. Paitsi jos Ratva-kontra tavoitteleekin jotain suurempaa. Onko se koko liigan yhteinen tavoite? Vaiko kenties huhutun johtohahmon henkilökohtainen ristiretki? Vaiko... Ei. En voi tehdä päätelmiä ilman todisteita. Vai voinko? Olenhan etsivä. Ja vielä hyvä siinä. Oli miten oli, kysymyksiä ilman vastauksia on silti liikaa. Ja tapaus Ratva-kontra on kaikkea muuta kuin loppuun käsitelty. Johtopäätös. Tutkitaan. Etsivä Saarnion muistiinpanot. 27.3. 21 vuotta jälkeen suuren kaatumisen.